hyvä palopaikka. Askuormus. Tuivut vähän. Tuivut hyvä. Ja sitten vaan käsi hiljaa. Anna hevosen tehdä loput työt. Hienosti, just näin. Hienosti, eikä korjaa vielä oikea laukka. Oikein hyvä, oikea laukka vielä. No niin, hyvä. Katse ylös. Noin. Ette pysty. Se pitää sen hevosen kehittää sitä tätä näin. Se jää vähän kato tälle. Tämmöisellä harjoituksella se kehittyy koko ajan. Katse ylös.